teille kaikille taivaan rauhaa ja armoa, sillä eihän tällaisen todistuksen jälkeen voi mitään muuta toivottaakaan. En tiedä, täytyykö vielä ostaa vanhana miehenä moottoripyörä, kun omistaja oli niin voitelussa nuo moottorimiehiä.
hengen vaarallista näin suomeksi sanottuna. Ei ihmisten eikä eläinten, vain Mooses nousee vuorelle. Ja kun Jumala puhui ensimmäisen kerran Israelille erämaassa, kansalla oli suuri toivelista, yksi ainoa asia, mutta suuri toivelista. Älköön Jumala meille enää tämän jälkeen puhuko sinulle, ei meille. Tämä on peljättävää. Jumalan puheen Mooses sai kuulla 40 vuoden aikana erämaassa. Aina hetkeen asti, kun hänen lähtönsä täältä ajasta koittaa, Neebon vuorelta katselee luvattua maata. Sinne Jumala hänet hautasi. Jumalan kohtaaminen on meille saarnoissa ja puheessa yleensä hyvin tuommoinen heitetty ajatus. Ja me tänä päivänäkin ajattelemme, pidämme juhlia, että lähdetään Jumalaa kohtaamaan. Mennään kohtaamaan Jumalaa. Mutta asia on vähän eri Jumalan sanan valossa. Jumalan kohtaaminen ei ole mahdollista, mutta hänen poikansa, joka on myöskin Jumala, Jeesuksen kohtaaminen on. Ja sekin vielä suojan takaa. Pyhän hengen ja Jeesuksen sanan kohtaaminen oikeastaan konkreettisesti ja rehellisesti sanottuna on mahdollista. Kuulla Jeesuksen puhe, mitä hän on puhunut lähes 2000 vuotta sitten. Ja kokea se Jumalan ihmeellinen voima, josta minun veljeni täällä kertoi, mikä Mäntyharjun kentälläkin vaikutti. Ja toivoisin niin, ja olen odottanut, ja olen Jumalan edessä näitä asioita miettinyt. Ja tämä myöskin Kalottikonferenssissa vielä. Tuo voima puhuttelisi ihmisiä. Sillä ei täällä paljon lahkolaispappien sanat paina, jos ei taivas puutu asioihin. Ja kun taivas puuttuu asioihin, jäljet ovat toisenlaiset kuin ihmisten saarnojen, puheitten, laulujenkaan, kauniimpienkaan, vaikka niitä tarvitaan tässä Jumalan puhutteluun kutsuttaessa ihmisiä, niitä tarvitaan. Mutta ne eivät vielä pelasta ellei ilmesty tuo Jeesus Kristus sanansa ja pyhän henkensä voimassa. Mutta nyt minä haluaisin koko sydämestäni avata uuden näkökulman tähän kohtaamiseen, taivaallisen asian, joka yleensä saarnoista jää pois, koska me aina ajattelemme, että ihmiset tietävät kaiken ja yksi askel hypätään niin kuin nuoret hyppäävät kouluunkin. Jos on toisessa kerroksessa luokka, ne hyppää se ensimmäisen yli ja ne viitsi astua. Onko kenguru loikkaa siellä Australiassa, se on sama juttu. Ne menee 2-3 loikalla yhden puolitason. Sitten ne kääntyy ja ponkaisee 3-4 loikkaa. Ne on toisessa kerroksessa. Kun Jumalaa lähestytään, niin meidän täytyy aina ensiksi selittää maailman suurin ja ihmeellinen tapahtuma, mikä on luomistyön jälkeen tällä telmuksella tapahtunut. Jumala avaa kohtaamismahdollisuuden ja hän lähettää jouluyönä pienen pojan ihmiseksi tulleen, Jumalan hengen omistavan pienen pojan, antaa sen synnytyksen jälkeen Marian syliin. Koko Jumala taivas esittelee teille tämä yksi Kristus. Olen elämässäni 50 vuoden aikana itse saarnatessa ja ennen sitä istunut valtavissakin kokouksissa. Nähnyt Jumalan voiman liikkuvan. Nähnyt sairaatteen parantuvan. Nähnyt Jumalan voiman lankeavan. Mutta mikään niistä ei voi asettua jouluyön rintaan, kun Jumala tulee ihmiseksi.
se voitelu ja eikö sellaiset kokoukset, niin kuin vanha evankelista innoita. Totta kai, mutta kaikkein eniten se, mitä Jumala Kristuksessa on tehnyt ja mitä Kristus on sanonut ja millä tavalla hän toimii tänään. Meillä valitettavasti on nämä toimintasapluunet pikkusen kateessa meidän omassa herätysliikkeessäkin. Me ajattelemme niin, anteeksi nyt vaan teille, joiden sielua se leikkaa, mutta se on tarkoituskin. Että kun me ylistämme ja kiitämme ja laulamme tarpeeksi väkevästi, niin henki laskee. Ei olisi koskaan enkelten laulun voimastakaan edes henki vielä laskenut, vaikka ne oli taivaallisia laulajia. Mitä sitten, kun me maan ihmiset laulamme? Mutta taivas laskee oman poikansa maailmaan valmistamaan kohtauspaikan Golgatan keskimmäisellä ristillä. Amen. Jumala lähestyy ihmistä ja sen jälkeen Jumala kutsuu, tulkaa lähestymään, kuunnelkaa, mitä hänen rakas poikansa on sanonut, sillä pyhä henki, mitä